Tässä oppitunnissa opimme käynnistämään lamput järjestyksessä 4 painikkeen peräkkäisellä syötöllä. Ymmärrämme myös, kuinka sammuttaa tietyt lamput tiettyjen painikkeiden käytöstä riippuen. Huomaa yksinkertainen sekvenssipiirinäytön oikealla puolella. Katso myös kunkin instrumentin kuvaus kuvan alla. Katso sähköjärjestyskokoonpanoa näytön oikealla puolella. Palauta ensin koko sähköpiiri painikkeella PB0 sekvenssikaavion vasemmalla puolella, kun käyttäjä painaa painiketta PB1, Rele R1 syöttää virtaa ja GL-valo syttyy. Ja kun käyttäjä painaa painiketta PB2, virta syötetään releeseen R2 ja OL-lamppu syttyy. Lisäksi, kun käyttäjä painaa painiketta PB3 uudelleen, Rele R3 syöttää virtaa ja RL-valo syttyy. Kun käyttäjä painaa painikkeita PB1, PB2 ja PB3 peräkkäin, lamput GL, OL ja RL syttyvät jokaisella releellä R1, R2, R3. Jos käyttäjä painaa painiketta peräkkäin ja sitten käyttäjä painaa painiketta PB2, Rele R4 sammuttaa OL-lampun, kun käyttäjä vapauttaa painikkeen PB2, OL-valo syttyy uudelleen. Lamppu syttyy peräkkäin peräkkäisen painikkeen tulon mukaan, mutta se on myös sähköinen sekvenssikokoonpano, joka voi sammuttaa tietyt lamput riippuen painikkeesta. Yksityiskohtaisia sähköjohdotuksia varten voit saada johdotustietoja jokaisesta laitteesta näytönohjaimen tai kuvauspylvään kautta. Tarkista nyt kunkin laitteen yhteys ja toiminta. Input on, wiring breaker. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB3. Release the button, PB3. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB3. Release the button, PB3. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Input off, wiring breaker.
Input on, wiring breaker. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB3. Release the button, PB3. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Input off, wiring breaker. Kiitos katselusta. Katso tilaamispainikkeet. Teemme yhä enemmän oppimisvideoita. Muita kysymyksiä arvostetaan, jos jätät ne videon alla oleviin kommentteihin. Hyvää päivää.